Hyvä päivää teille kaikille. Täältä taas Vetku 10 ja tänään me pelataan ovet. Tässä on nyt tossa tämän videon jälkeen, kun tää tulee julki, niin tämän jälkeen tulee, me avataan 5 lootboxia. Se on aika vähän, mä tiedän, mutta se ei meno haittaa. Mut mennään nyt pelaa pari matsia Quick Playhin ja niin. Nähdään matsissa. Näin. Nyt tässä on tää. Tää on alkanut jo. Tässä on enää meillä 50 sekuntia aikaa, vähän vajaa. Prepare you, defend. Meillä on mennyt ihan hyvin, ainakin siltä näyttää. Aha, tää ei se ole vielä alkanut. Ah, sorry. Mä luulin, että tää olisi jo alkanut tänään. Meidän koira vaan kipittää tuolla. Meidän olkkarissa. No ei anneta sen kipityksen ja murinan aika. Ai ai ai. Me voitais periaatteessa kyllä mennä tonne niitten. Tai mennään tohon no joo, mennään vaan niitten. Mennään tohon sillalle. Mennään tänne sillalle. Näin, mun piti vähän katsoa näitä kuvaussysteemejä, että onko se kunnolla. Mut mitä mieltä olisitte? Haluaisitteko te tuon sen, mikä kuvaa kasvoja ja mikä nyt se on se? Mikä se on? Mä en muista nyt arvittavasti sen nimeä, mutta Facecami, haluaisitteko? Mä voin yrittää tehdä. Mä voin yrittää tehdä sen, jos te haluatte. Kyllä mä varmaan teen seuraavan videon, mutta nyt mulla on kyllä lovit hopet. Voi jumaa! Mä en edes tiennyt, että tää on tyyppi. Noniin. Se oli kyllä aika puskasta. Mut sori, jos mun ääni ei kuule, mä en ole varma, kun mä oon aika kaukana tästä. Mä etsin kamerasta. Mut hei, sori tästä, kun mä en oo vielä saanut tuota juttua kuntoon. Eikä se haittaa, jos se on näin. Mä en oo ihan varma, mutta mun mielestä on ihan okei viritelmä. Mä nyt yritän saada sitä kuntoon. Sitä hommaa. Ei hönskybönsö. Mä nyt tässä. No niin. Pistän tonne, tuonne. Se pelaajasi kuoli. Tuolta tulee videomakeri. Ei se pist. No niin. Kuvas mut oikein tappi. Mikä tää nyt on? Tää Mäkkäri. Mä oon 40 leveli. Joo. Mä sain tän pelin vasta joulun, mutta jos te ette tykkää OV:sta tai jos te ette halua katsoa, niin sanokaa ihmeessä. Et huomattakaa vaan sitten, jos te ette tykkää tästä. Tai jos te ette halua katsoa sen. Koska kun mä sain tän oven, niin yksi sanoi mulle, että voitisitko sä saat oven, niin voisitko sä pelata sitä tai jotenkin tällä näin, että sä tekisit siitä videota. Mutta tässä me nyt ollaan tässä tilanteessa. Näin. Missäs? Tossa näkyy olevas yksi. Ja siis mä pelaan tätä pleikka nelosella. Jos te mietitte, että millä mä pelaan tietokoneella. Tai ehkä Xboxilla, mä en ole varma, että saaks sille. Tai sitten, tai pleikalla, PS, siis PC:llä ja vissi Xboxilla, mä en ole varma, että saaks. Niin.
varmaan vaan pelataan tästä yksi matsi ja tässä niinku mä alan tekemään tästä sarjaa. Jopa. Niin. Sitten mun pitää katsoa tämän videon jälkeen tämän äänenlaatu ja... Oi oi, tonne näissä kivasti. Mä nyt tän pelaan vaikka videomakerille ja mä tein tästä silleen niinku, että mä katsotaan vähän näiden matsien pituuksia ja että tuleeko näissä, joistakin voi tulla pari matsia jopa. Ja mut tässä jaksossa tulee vaan yhden jakson varmaankin, joo. Ainakin niin mä vähän en äsken mietiskelin. Tästä... Oho, tuolta ampui joku, mistä? On 2 HP, nyt! Mistäs mä saan HP:tä? Jos vastustaja nyt saa yhdenkin osuman meitti. No niin, oli aika semmonen. Oli aika semmonen bambi ba bambi ba bambi ba ba. No niin. Ne sai ton alueen, nyt niitten pitää vetää tota kärryä eteenpäin. Niin, tosi kiva. Mulla on just tulti. Tän mä sain se jo vähän aika sitten. Pistäkää ihmeessä kommentti, että haluatteko te Facecamin tähän. Ja kun mun Facecamin ja mä kerron, että näette parikin asiaa, sieltä tulee porukkaa, nyt pitää pistää toi tommonen ansake, toi tohon, no niin, selästä. No niin, sille jäi ihan, yes, boom, hyvä, yes, sainpa siitä taporiin, se meni mun ansaan. Tai no ei se nyt ihan ansaa, vaan semmoseen, mikä se nyt onkaan. Kun mä kuolin, niin siitä tuli niitä palloroita tai niitä pommeja, ei vaan näitä panoksia. Ei sitten kuoli siihen, joka oli. Metsi, hyvä asia. Vielä vissi yritti ompua. Vähän sais turretin. Okei, no niin. Jes. Saatiin siitä metsi. Tommosen. Tuolta yrittää me ammuttiin siis sinne. Mistä sinne on? Mä tiedän muuten ovelajeku. Mä pistän niitten vaunuun pommin ja ansan, kun siihen joku menee. Ja sit on aika jekku. 60 second remount. Voisin kyllä käyttää ultin pion. Jos sitä porukkaa vaan saattais tulla. Noni. No! Tosi kiva. Mä nyt autan tota räjäytin tonni. Ai niin on, kun mulla oli tossa toi. No niin, joku mäkri pääs ampuu meitä. No niin, voisko joku nyt hypätä tuohon meitä? Tässä tulee vielä overtime, joka on tosi kiva. Nyt noin saa ton overtimeilla lisää. Ja sit on aika kömpsike. Pom. Oi, no. Diiva saa varmaan, yes. Voitto. Diiva saa, tai vastustajan diiva saa varmasti sen. Mikäs se onkaan se? Sanon nytte.
Sen just tämän Play of the Game. Play of the Game. Tästähän tuli 10 minuutin video. Ihan tässä lopussa. Tonne noin. Lens. Ton. Sit toi. Sit mä lähdin vaan pakoon tossa silleen, että mua ei saa. Ei kun toi sai vedetty tollasen. Ihan tavallisella vaan vedetty. Pistää tuolla meidän omalle tiivalle toi. Mut hei. Kiitos kun katsoitte tän meitsin videon. Ja se olisi moro.